yhtiön historian suurin investointi aloitettu ja kovasti mietittiin eri vaihtoehtoja ja mietittiin myös eri paikkakuntia, minkä lähdetään. Ja kyllä me päädyttiin, että Rovaniemi on se meidän paikka. Ja miksi haluttiin tänne? No löydettiin kaupungin kanssa hyvä ratkaisu meille, hyvä tontti, hyvä maa-alue meille. Se, että me pystytään tässä uudella maa-alueella myös laajentumaan tulevaisuudessa, eli se antaa meille myös tämä tulevaisuuden potentiaalia. Kasvaa edelleenkin niin Rovaniemi. Se oli yksi merkittävä tekijä. Toinen on tietysti se, että meillä on erittäin osaavaa ammattitaitoista henkilökuntaa täällä ja halutaan tietysti sen kautta myös turvata työpaikat täällä ja halutaan edelleen meidän erinomaisten työntekijöiden kanssa jatkaa toimintaa täällä. Ne oli niin merkittäviä tekijöitä sillä meidän paikan valinnalla. Todetaan, että tämä on meille paikkakuntana erittäin hyvä. Esimerkiksi oppilaitosten kanssa meillä on täällä erittäin hyvää yhteistyötä. On sekä niin ammatillisen oppilaitoksen että ammattikorkeakoulun puolella. Tehdään syvällistä yhteistyötä ja sen kautta saadaan meille hyvää työvoimaa myös niin kuin tulevaisuutta ajatellen. Ja sitten myös se, että me emme ole tuolla niin kuin ehkä niin kuin Ruuhka-Suomessa, jossa sitten sitä kilpailua on ihan eri tavalla. Eli kun täällä me olemme merkittävä työnantaja, niin meitä myös arvostetaan täällä eri tavalla. Ja meidän näkyvyys on täällä erilaista. Eli se myös antaa meille tietynlaista niin kuin pitkäjänteisyyttä. Jos mietitään meidän niin kuin työntekijöitä, niin meillä on hyviä työntekijöitä, jotka ovat olleet ihan alusta lähtien. Osa tehneet yli 30-vuotisen historian, työhistorian niin Nordicolla. Eli täällä työntekijät ovat myös erittäin sitoutuneita. Omat juuret tietysti on täällä. Se on tietysti iso merkittävä asia, mutta kyllä mä itse koen se, että luonto on mulle erittäin tärkeä. Se on minulle monissa harrastuksissa. Niihin liittyy luonto ja täällä on luontoa todella paljon. Se on mulle merkittävä tekijä aikoinaan, kun tuolta etelästä palasin tänne palumuuttajana, tulin takaisin Rovaniemelle. Ne on ollut asioita, jotka mulle antaa ja nimenomaan työn ulkopuolella, kun tarvii harrastuksia, pitää päästä tuonne luontoon, on se hiihtämistä tai on se sitten metsästämistä tai kalastamista tai kesällä tuonne suunnistamaan tuonne suunnistuspolulle tai muualle lähtee, niin täällä on valtavan erinomaiset mahdollisuudet kaikenlaiseen harrastamiseen. Ja täältä pääsee tuonne sitten muualle, jos haluaa, täältä on hyvät lentoyhteydet ja Rovaniemen saavutettavuus on myös erinomainen. Kyllä nämä on ratkaissut sen, että Rovaniemi on meidän paikka.